Moikka! Tässä muutama asia, mitä kannattaa muistaa, kun on tulossa äänimaljatunnille. Tarvit maton, jumppa-alustan, joogamaton tai jonkun muun alustan, missä on mukava pötkötellä tunnin ajan. Pieni tyyny pään alle laitettavaksi on kätevä. Voit ottaa myös toisen tyynyn mukaan, jos haluat vaikka polvitaipeiden alle laittaa selinmakuulla vähän koroketta tai muuten haluat sitten pehmentää oloa. Peitto suosittelen ottaa mukaan, jonkun pienen peiton lisälämmikkeeksi. Ja yksi erittäin kätevä lisävaruste, kesät talvet, villasukat jalkaan. Ei varpaat palele ja muutenkin lämpö säilyy hyvin. Suosittelen pukeutua lämpimästi, kerroksia vähän lisääkin mukaan, jos siltä tuntuu. Lämpimämmälläkin säällä saattaa vilu rentoutuessa yllättää. Sitten tämmöiset unimaskit on hyvin käteviä silloin, kun tilaa ei saada kirkkaalla säällä kovin pimennettyä. Kätevä pimennysverho, joka kulkee hyvin mukana, ja pieni kevyt huivikin ajaa saman asian siihen silmien päälle laitettavaksi, jos siltä tuntuu. Vesipullon suosittelen ottaa mukaan. Äänimaljatunnilla aineenvaihdunta tehostuu ja kannattaa nauttia nestettä tunnin jälkeen. Näillä eväillä tervetuloa äänimaljatunnille. Nähdään!